polkijat saattaa. Vähän jee. Mikä? Jotkut uudet saattaa. Mikä sen nimi oli? Miehen polkijat. Jaa. Joo. No niin. Let's go. Totta kai. Pitäis vaihtaa tuo kuvausnappi. Joo, samalla tehdään, tuon tulee tuo kuvan kaappaus. Sullakin on F18. Pitäisikö me ottaa tavakäänet näistä pois? Kuuluuko sulla että ting ting? Joo. No, mulla se on pois, koska mä oon ensin. Onks tää kenties vaikein taso? Ei, tää on helpoin. Ai jaa, mun mielestä tässä mapissa ei tuu alussa hevejä. Tulee. Mä en oo pelannut tätä mappia vuosia yli. Onks meillä snipu? Ei. Mikä se antaa ton minikriti? Saanko kysyä? En mä tiedä. Niin, näillä on nää tulihanskat, ne antaa. Sentry Buster. Varmaan mun sentrillä. Joo. Nyt tänne. Räjähä siihen, älä tuo dispenseri. No kai se nyt sitten kyllä. Älkää please päästäkö niitä. Ei kestäkää. Come on. Mitä nyt? Pystytte vähän selviämään. Täällä viedään pommia. Olava. Taas tulee joku vammainen sentri. Niitä tulee melkein koko ajan. Joo. Hyvä. Meidän scoutti ainakin osasi. That's right. Hei, jos näette täällä sen Miller 15, niin sanokaa silleen, että se on ihan umpihomo.